vuoden 80 mä muistan varmaan ain. Se oli monel tapaa erikoinen. Järvelässäkin poikalapsia syntyi sadoittain. Yksi heistä oli Jari Puustinen. Jari elämänsä pilas ylipainomurheilla. Kadehti hän montaa ohuempaa jätkää. Siksi hän alkoi Jarven kanssa useammin urheilla. He pelasivat usein futista ja lätkää. Hän satasella juoksi ajan 16,6 ja hävis Jarpelle vain 10. Mut työnsi kuulaa samas kisas enemmän kuin muut ja sain hän juoksutappioilleen hyvityksen. 93 vuonna Maukka yläasteen aloittaa. Hän oppii siellä fysiikkaa ja bilsaa. Myös kovis jengit alkaa pientä Maukkaa kiinnostaa. Ja niin hän alkaa polttaa tupakkaa. Nykyisin hän ajaa upealla autollaan. Ja elämä on pelkkää ylämäkeä. Mitä tulevaisuus Puustiselle tuokaan tullessaan. Jos kiinnostaa sen huomenna sit näkee.